Tervetuloa siis. Ei ollut tarkoitus tehdä tuas-videoa, mutta pitää ihan näette tätä juttua, että kahtokepa tuota näyttää eteenpäin, että onpa hiekka puhallettu hyväksi, kun vertoo tuommoiseen peltiin hökötykseen. Mutta ei sitä, on sitä hiekka puhallettu, mutta on vaan hitsisaamat. Mutta tuo peitattu pelti, eli peitattu tarkoittaa sitä, että se on niin kuin jossain saatanan liemessä uitettu hapossa, että se hilse, mikä on minä puhunut tästä ennen, niin, mutta onko mulla teillä tavallista levyä, missä on hilse? No kuitenkin raatakaapassa, kun on niitä, ne on niin kuin mustia ne levyt. Mustoraatoahan tämäkin on, mutta se on se valssaushilse on niin kuin uitettu poikkeen. Ja sittenhän se ruostuu moninkertaisesti ärhäkemmin, niin kuin, kun ei ole sitä hilsettä. Se hilse on vähän niin kuin semmoinen emaalimukissa on se pinta, niin vähän semmoinen. Ja hirveä rasva on sitten, raju rasva on pantu, että ei ruostu. Ja se on niin jännä, kun se taas saa pyyhkiä vaikka millä, niin näet, että ei se ole rasvainen, eikä olekaan. Ei tämä liukas ole, ehkä nahka. Mutta sopiva hyvällä pesuaineella, kun pessö ja lämmimällä vielä pesurilla huuhtoo, niin mitenkä perkeleen paljon se muuttuu. Ja sitten mikä hienointa on, tätä kun kokeiloo, niin oho, käsistä tarttuu likko. Tämä on karkea oikein. Kuunnelkee. Ihan kuin hiemopaperilla hankos. Kyllä nimittäin tarttuu muoli tuohon, kulkee. Hienon näköinen. Se on jännä. Minusta on niin tosi vaikuttavaa, että miten paljon se muuttuu. Nämä kaikki tämmöiset on hiekka puhallettu tietysti tuolta kyllä. Vähän tuotakin putkeja. Saamattu on sitten, kaikki mitä on saamattu, niin ne on tietysti hiekka puhallettu, että varmasti tarttuu. Tämähän tästä nyt auki. Tämä on oikeastaan kyllä valmis nyt. 70 astetta tullaan kääntymään tuo niillä 800 sylintereillä. Entä ja enempää uskaltaa aksata. Eli tämä nyt ei ole vielä 70 astetta, mutta ehkä 60 auki. Vähän vielä. No aika paljonkin vielä auki kyllä joo. Tuohon piti tehdä lovi ja tuohon piti tehdä lovi. Ja nyt sylinterin korvakko. Tämä ei tietysti tule tähän, mutta tämä on samoilla mitoilla on tämä niinku, paitsi pituusmitalla. Niin minä teen pultti kiinnittää sen korvakon, alapian korvakon, se tulloo. Hetkinen. Tännekö se tuli? Niin se taisi olla. Mutta kuitenkin näihin kahden pultin alle tulloo 10 millin levystä semmonen samalla lailla toispuolinen korvakko kuin mitä tämäkin on. 2-vitoinen reikä on, niin tässä kun ei ole välyksistä niin väliä, niin minä panen 24 millin pultilla napakasti sen kiinni siihen. Joo. Kyllä tuli hyvää katto tällä menetelmällä. Lietteen ajuralli on alkanut. Onko se nyt kesä, vaikka on kyllä niin kylmä tuolla ulkona, että hui helvetti. Siellä menee klaasi. Muistuttaa ihan sitä traktoria, mikä mulla oli testiajussa silloin lopputalvesta. Huomenna tulloo muolia tähän. En minä vielä huomenna mualo, enkä tiedä. No tällä viikolla varmasti, mutta kyllä nyt tällä ei niin kiire ole, mulla on paljon muutakin tekemistä, niin jos keli ei ole suotuisa, niin minä en mualoa ennen kuin on. Siis ulkona aion vetästä se. En jaksanut isoja tiellä ryppejä. Tääkin olisi ihan kyllä pesua vaille oikeastaan. Sylinterin korvakat pitäisi hitsata tuo. Ei oikeastaan muuta. Ja vähän tuolta heppaille tuolta alta vielä.
Tänään muuten sattui kummallinen juttu. Meinas etten muistanutkaan kertoa, niin en ole tänään paljon hitsannut. Niin yhdelle asiakkaalle yhden adapterin tein, mutta missä siellä on se, mitä minä hitsasin? Vieläkö se jää ulos? No kuitenkin, voi sanoa, että 15 minuuttia on tänään hitsannut. Ja maski on tukevasti päässä, tämä uusi maski. Onko tämä ehjä oikeasti? Ei tässä nyt mitään halakimia ole. Ja onko mulla nyt naama punainen? Minun mielestä ei hirmu punainen ole. Koko ajan traktorit laulaa. Työn ääniä kuuluu. Niin sitten tänään piti käydä työkalun Roppolasta ostamassa vähän laakeria, niin vähän aikaisemmin lopetin tässä hommat ja lähdin ruoanlaittoon ja syötiin sitten, niin siis syönnin päälle niin pämähti naama ihan punaiseksi. Siis niin punaiseksi, että mietin, että ilkikö tässä lähtee minnekään. Sitten ajattelin, että kyllä kai sitä Roppola ilkkiä lähtee, että voihan sitä selitellä, että mikähän lie kun naama punottaa. Mutta ei se sitten ennen punottanutkaan. Mutta ei kutissu, eikä se vähän samalla lailla oli niin kuin hellä, kuin että olisi palannut. Varsin tästä poskipäästä. Oliko se allerginen juttu? En tiedä. En minä ole kyllä millekään allerginen. Mutta oikeasti mietin, että onko tässä joku halakima tai reikä tai jotain. Mutta ei varmasti ole. Perkele nimittäin, kun oli niin jännä juttu, että rupesi miettimään, että millä vehkeellä sitä uskaltaa ennen hitsata sitten, jos noin herkkeä on. Mutta sitten tuli semmoinen mieleen, että kun minä hiekkapuhalsin silloin just puolen päivän jälkeen, niin ja sen verran etäältä ruiluuttelua oli se puhaltaminen, että minä puhalsin ihan tällä maskilla vaan. Niin kyllähän sitä tuli sitä hiekkoon, päähän ja naamaan ja kaikkea. Ei silleen kovasti, mutta oli niinku semmoinen, että onko se niin teräveä tuo hiekka silleen, että se ärsyttää nuamoa sitten. Ei ole kyllä ennen sattunut moista. Kyllä. Tuolla on saamamassoa joka jutussa, mikä on hepaattu puhun pelkästään. Mitäs vielä? Ei tuu mitään mieleen. Karkea se on. Tullaan mieleen, kun traktorirengasta tai jotain, kun paikattiin ennen, niin piti olla karhennusnestettä. Ei tarvinnut hioa sitä sisärengasta, kun oli karhennusnestettä. Tuo on ihan niin kuin olisi käsitelty karhennusnesteellä, mutta se on vaan pessyt. No, se siitä. Tylsä video. Heippa.